Made in Germany. Das war mal ein Begriff. Die Welt hat uns bewundert. Für unsere Produkte, für unseren Erfindungsreichtum, die natürlich entspringt aus einem vernünftigen Bildungssystem, gut ausgebildete Leute hervorbringt. No niin, moro jälleen. Tehdäänpä tässä pikku pätkä tästä mun F-läisestä. Olisi pakko ottaa se käyttöön, jos mennään tänä kesänä ajaa. Kerran kun tuo vielä vaiheessa ja tuo vielä hyvin vaiheessa. Mutta semmoista. Mäpäs kerron vähän jotain. Eli nyt eletään huhtikuuta. Lumi sulaa. Ja sitten pitäisi ottaa tämä käyttöön. Tästä puuttuu holkit vielä tuolta, kun mulla oli kostu nuo pinnapultit, niin pitäisi siihen saada holkit väliin, että se kansi kiristyy kunnolla. Niitä ei ole vielä saatu, että aika kiire tulee. Oli tarkoitus tässä kuussa ajaa, tämän kuun puolessa välissä, mutta vallitsevan tilanteen, tämä mitä Suomessa nyt on, näitä lakkoiluja ja muuta. Eli nyt kun lakot loppu, nyt pitää painaa heti kuin elukkahommia. Eli raha tulee ovista ja ikkunoista, toivottavasti. Se ei tarvitse veroja maksaa. No joo. Mutta pitää nyt tehdä töitä, että saa vähän sen toiminta tonne ja että pääsee harrastamaan. Eli se nyt etusijalta. Eli siirretään kisakauden alkua. Jos me nyt päästä sinne Nivalaan sitten näin, niin asfaltille, niin olisin hyvin tyytyväinen. Ehkä tällä tai sitten jollain muulla. Tai sitten ei ollenkaan. No joo, mutta tarkoitus on nyt vähän sinkö ehostaa tätä autoa. Tämähän on aivan jäätävän ruma, niin kuin kaikki tietää. No niin, auto on korkea kuin kenguru. Siellä on siisti tassut alla. Tarkoitus nyt olisi tiputtaa tämä auto asfaltille. Kerrankin laittaa asfalttialusta, mä oon aina ajanut sora-alustalla. Että ollaan hommattu käytettynä, hyvin testattuna. Taakse jouset. TRD. Säädettävät tolpat. Tarkoitus laittaa, nyt se on lehtijousilla. Niin tarkoitus on laittaa se linkit takaa. Siellä on paikat ja kaikki. Mä otin vaan pois nuo linkit tuossa, kun niistä tuli puslat väliäksi. Kolisi niin pirusti, niin laitoin lehtijouset paikoille. Mutta uudet linkkitangot. Uusi panharitanko. Sitten etupää. Joutuu fiksata. No, nyt ei se sitten kuulukaan. Mutta kumminkin, vaikka siellä oli ihan uudet tangot, niin silti kuuluu se kolina tai tommonen. Jos mennään katsastaa, niin ei saa olla väliyksiä. Eli uudet tangot sinne. Ja sitten pitäisi päivittää jarrut. Täällä on vaan nää, näkyykö, isot satulat, kaksimäntäiset, ei piisaa, laikat on isot, ne on hyvät. Joten tsekataan. Tarkoitus on vaihtaa vain jarrusatulat, että mahtuu. Tulee tämmönen paketti. Tulee sinne keulaan ja sitten vaihdetaan vähän rasemmat palat sinne vaan. Niillä mennään. Ja käsijarru on iänikuisen vanha. Vähän muutan asentoa ja varmaan laitan vähän pitemmän kahvan siihen. Ja sitten varmaan laitan, että saa oikein nykäästä vähän poikittain. Tuossa nyt se on tässä, niin äkkiä kun nykäisee, niin ottaa tuohon kiinni. Että semmoista. Mutta tarkoitus on sen eka saada tämä auto käymään ennen kuin tehdään yhtään mitään. Ja saada penkitettyä. Kerran jotain muuten ihan ajokunnossa. Ja toimiva kampekko saa vaan kansi kiristettyä kunnolla. Ja niin, asia minkä unohinkin kokonaan tuossa, että mulla on paikalla varmaan 90-luvulta jotain tai 2000-luvun alulta olevat iskarin yläpäät. Mulla on tosiaan nämä uudet. Näissä on stimmilaakeri ja kaikki. Noissa on tuo härän silmä on pikkusen väliä. Nekin varmaan saisi fiksattua vielä, kun työntäisi vaseen linjaa sinne. Mutta vaihdetaanpa ne kerran kun on, niin semmoista. Sitten saisi varmaan vanhoja tankoja ja säättäviä alatukivailla siihen ja menisi varmasti hyvin johonkin jokkiskäyttöön, kun siellä ei tarvitse olla kuin kolaroja muutenkin, niin varmaan semmoista voisi myyä nuo pois edullisesti, nuo kaikki mitä on tuossa, niin ylimääräistä.
että semmoista olisi täällä niinku suunnitteilla. Että mutta tosiaan, itsehän olen ihan patalaiska hiomaan näitä autoja, enkä saa maalia päälle. En tiedä sitten, onko tällä kaverilla virtaa, että miten se jaksaa tehdä pikkusen hioo, että saataisiin vähän näyttävämmäksi tämmöisen. Voisi ehkä kehata kysyä sponssia. Tämän näköisen auto ei ainakaan kehtaa kysyä, mutta että autos yleisilmeltään siisti. Onko intoa vai onnistuuko vai ylätäänkö kokonaan tuo maalihomma? Ei maali ainakaan tuo nopeutta. Kyllä sen saa hiottua, että ei siinä ole mitään. Mm. No niin, mutta katsotaan, hiotaanko vai eikö. Tosiaan tuo työt haittaa harrastussa ja cash is king, eli pitää ottaa rahat pois siitä, että pystyy harrastamaan. Se on ikävä asia, kuinka on köyhä. Mutta ensi jaksoon. Moro!